Herättää puolustuksessa risteilypäällikkö nimenomaan Pietta Russen löijän. Haluan omasta puolestani toivottaa kaikki sydämesti tervetulleeksi sille sereneihille. Tuolta matkasta kohti Tukholmaa tulee kaikin tavoin mieluisa. Aluksi muistuttaisin kaikkia matkustajia risteilyohjelmista. Niitä löytyy infotiskillä kannella 7, sisääntulaulan kohdalla kannella 7 sekä videoissa. Näistä saatte tarkempia ohjeita tämän iltaista ohjelman tarjonnasta täällä aluksella. Risteilyohjelmasta löytyy muutakin hyödyllistä tietoa, muun muassa ravintoloittemme ja myymälöittemme aukioloajat selviää sieltä. Ja aluksen kannalta auttaa teitä suunnistamaan. Ja suosittelen mielellään risteilyohjelman hankkimista. Meillähän on paljon ohjelmaa tarjota niin nuorille kuin tietenkin myös aikuisille matkustajille. Ja lasten ohjelmat löytyvät parhaiten lasten leikkihuoneista Siijalandista. Promenaat kannella 7. Mitä tulee illan ohjelmistoon, näytän sitten herättä tässä joitakin ohjelmakohtia. Meillä on myös ohjelma promenaadilla illan mittaan. Siellä on paljon elävää musiikkia. Ja varsinaiset show-esitykset käynnistyvät kello 19.15. Silloin Appleon akrobaattiryhmämme esiintyy. Appleon akrobaatit promenaadilla kello 19.15. Ja sitten puolestaan Appleonit siirtyvät Atlantis-paasiin. Ja siellä on show-tuokio kello 20.15. Scandinavian Dancers show-ryhmämme esiintyy alkuillan perheshowssa tänään. Ja tänään tulemme näkemään tanssishow nimeltään Tuhkimo. Atlantis Pass on showpaikkana. Tervetuloa koko perheen voimin. Aina niin suosittu karaoke käynnistyy myös kello 21.00, joka on loungeissa kannella 13. Tanssit Atlantis Passissa käynnistyvät tänä iltana kello 21.20 tanssittajina Indica Band. Tervetuloa valtaamaan paljon. Ja tietenkin sitten tuo illan pääshow, keskiyön show kello 24.00. Scandinavian Dancers showssa nimeltään Rock the Dance. Tervetuloa. Illan mittaan tulen sitten muistuttamaan teitä muista ajankohtaisista ohjelmista, joten palaan asiaan. Tarkemmat ohjeettoihin risteilyohjelmasta. Vielä kerran oikein miellyttävää matkaa teille kaikille. Kohta minä tämä herra, Herr Fartiget, Kristin Schäfer, tämmöinen Petter Russenbröjään, Familie Welfanskala, Jätilökonna, Huppoosi ja Selmei, Jopposi ja Farten, mutta Stockholm blir aiene. Vår kristningsresenär är önskar naturligtvis en trevlig fortsättning på resan. En gång på med som kristningsprogram som finns vid informationen på nummer 7, vid ingången på nummer 7, samt ut där. Om dessa får ni noggranna uppgifter över kvällens evenemang ombord på fartyget. Övrigt information om kryssningsprogrammet uppehållningstiderna av våra restauranger och butiker samt en fartygskarta som hjälper er att orientera rätt. Och mina damer och herrar rekommenderar jag att ni anskaffar er ett kryssningsprogram. Det finns mycket att erbjuda både ung och vuxen passagerare. Och barnens program finner man lämpligast i barnens lekrum Siljan, promenaden Växjö. Bara några kvällens program är några tips över kvällens gång. På promenaden, mina damer och herrar, har vi första showen klockan 19.15 och nu uppträder vår Appleon akrobatgrupp. Appleon akrobaterna på promenaden 19.15. Sen uppträder Appleon akrobaterna ånyo i Atlantis Palace klockan 20.15. I Atlantis Palace kvällens hedliga första show också, det ska ni nämligen Nessers på Hushow-grupp som presenterar sig i en familjeshow och kvällens familjeshow äter Askungen. Askungen i Atlantis Palace klockan 21. Hela familjen är jättevälkomna. Klockan 21 och klockan 21.00 har vi en alltid lika populär karaoke. Inbjudna var hans folk 13. Och klockan 20.20 är det dags för dans i Atlantis Palast i tonen av Indica Band. Jättevälkomna att fylla parketten. Och vi avrundar kvällen underhållningsmässigt med Midnight Show, det vill säga klockan 24.00
Ja tattis taas Scandinavian Dancersien meidän show, som heter Rock the Dance. Hjärtligt välkomna. Under kvällens lopp kommer jag sen att påminna om övriga aktuella program, så jag återkommer. Men som sagt, utför er uppgifter får ni ur kryssningsprogrammet. En gång ber jag för skallan. Aninem och solig resa. Good evening, ladies and gentlemen. This is your cruise manager. My name is Peter. I'd like to wish you welcome on board. I hope you stay here on Saturday night. This Monday evening will be a pleasant one. As well as our power trip to Stockholm will go smoothly. My first reminder is that we do our cruise programs both in English and Russian. They're available at the information desk on X7, by the entrance on X7, and in the cabins. From this you'll find out further information about all the events we have aboard tonight. In the cruise program, you'll first of all find information about opening hours, our shops and restaurants, and a cheap map available to find a way. And I do recommend that you get yourself a cruise program. There's a lot we can offer entertainment for us tonight. Both younger passengers and adults alike, of course. Children's programs can be found in a children's playroom, Celia Land, on Promenade X7. Regarding the program, ladies and gentlemen, here's a couple of hints for you. We have, during the evening, live music on the promenade, but the first actual show on the promenade starts at 7:15. Our Up Leon acrobats will perform. And the next time they perform will be at 8:15, and that's in the Atlantis Palace showroom. Then the first real show in the Atlantis Palace, or let's say the main show group, will perform at 9:00, Scandinavian Dancers, with a show called Cinderella. And that's, ladies and gentlemen, at 9:00 in the Atlantis, you're warmly welcome. And that's also a show for the whole family. Always popular karaoke starts in your club lounge on deck 13 at 9:00. Dancing in the Atlantis Palace starts 9:20. Our dance orchestra tonight is the Indigo Band. Welcome to fill the dance floor. And then, of course, then we wind up the evening entertainment wise with a midnight show. Scandinavian Dancers again in the midnight show. Tonight's midnight show is called Rock the Dance. You are warmly welcome. During the evening, I'll then remind you of other upcoming events, so I told you. But as I said, further information in the cruise programs. Once more, ladies and gentlemen, do have a nice day on board tonight.